No niin. Nyt se alkaa. Iski oli jo tossa vähän, että pitäisikö jo lähteä takaisin kotiin, kun pitää enää kauan odottaa. Mut sit matka lähtikin käyntiin. Tässä mennään, meitä saatetaan. Katsotaan nyt sitten, että mihinkä tää kuljettaja meidät vie. Mä en mitään laivaa missään näe. Käynyt vaan. Täältä mä oon joskus tultu. Tultiin moottoripyörällä muutaman kaverin kanssa tuolta Saksasta. Niin tätä kautta pois. Ei oo tätä paljon käytetty, tätä paikkaa risteilyyn. Tuolla kaukana näkyy meidän pikkupaatti. Voi voi. Iskellä on kova nälkä. Se vatta kurisi äsken. Laitoin sitten vähän riaskaa tossa. Jaha. Joo. Iske huolestui. Laiva on lähtenyt ja me jäimme matkasta. Taas liikkuu jono. Tommosella autolla me en olisi mennä. On tommonen pieni ja kätevä ja näpsäkkä tossa. Katos. Toi on tommonen pieni. Katos, silloin olisi päässyt kuule paljon jouhevammin. Nyt mennään tämmönen helvetimoinen rekka vasemmalle. Voi hyvänen aika. Eikö tuo navigaattori tiedä, missä me ollaan? Aurinkokin laskee jo ennen kuin me päästään. Tuossa on toi kuljettaja, se on niin iloinen. Hän on niin onnellinen, kun hän saa olla vaimon kanssa seuraava 3 kuukautta 24/7. Mä luulen, että mun täytyy hakea työpaikkaa huhtikuussa. 3-vuorotyö, ei yhtään kotona. Tässä on meidän lippu. Cabin number 7033. No nyt aurinko laskee. Ja keinosten mielialakin laskee, kun ei verras saatana päästä mihinkään. Vuosaari. Harbour. Tuolla ollaan. Täällä mennään. Voi helvetti sentään mikä nousu. Päästäänkö me? Voi. Tää kohta mua on jännittänytkin oikeesti tässä reissussa. Ja joo. Ja mitään muu. Ei. No niin, onko se kuiva? Tästä nousu. Oh. Ai kamala. No niin. Mut jos tässä on jäätä, kato, kun tässä on paljon mennyt auto. No niin. Jeska Mateera. Kattokaa, meri on ihan jäässä. Onks siellä nyt? Täytyykö ottaa jotkut vasarat saadaan tie auki? No niin, kattokaa nyt, tänne mennään. Nyt moi jännittää, mulla on kohta jännä kakka. Mihinkäs me odotais mennä tonne ylös? Ei sunka. Hui, Finlady, Manhattan. Hopla. Oi. No niin, ne kananmunat oli sitten kokkelina. Onko siellä joku edessä? Tää on ihan tyhjä vielä. Niin, tässä menee. No ne on ne rekat, mitkä sieltä vielä tulee. Tonne reunaan.